love that long hair. Let that thing flow when he skates. Oh, look at that one! Michael Graylin, are you kidding? Are you kidding? Oh my goodness, Michael Graylin, you did not. Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Graalunkin katsotaan tämän nuoren taiturin. Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Näittekö, minkä maalin kaveri iskee? Ottaa mailan lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentällä, että herra jestas, mitä siellä tapahtuu. Granlund. Nema Lenko spočasne i videli smo da ima tudi roke. Uzeroma izvrsno tehniko. Koordinacija giba. Rusi stojijo, gledajo, ne more. Az elmúlt 3-4 percben jobbak a finnek. Ja! Oh, mekkora gól! Ilyet világbajnokságon! Песенин Гранлунд по-прежнему в сборной Финляндии на льду. Это... Ой-ой-ой. Это невозможно как-то даже назвать. Это просто цирковой номер, но, к сожалению...